No niin, morjesta. Joo, tosiaan tänään lähdin aamusta kuhaa pyytää ja oli kyllä niin suu kiinni sillä ja sitten kiertelin tässä aamupäivä, kattelin vähän uusia paikkoja ja sitten keskipäivällä se rupesi vähän sää muuttuu ja rupesi satelee ja pientä tihkusadetta ja löysin tämmöisen saaren eduston, missä oli täkyä ja rupesin pommittaa siihen, niin siinähän rupesi naukuu joka heitolla. Ihan hyvän kokosta kalaa. Joo, siinä on ottipeli. Savaken toi Craft Blake, 7 ja 10 senttinen. Sillä nauku kaikki kalat. Joo, katsotaan minkä verran sitä tuli. Joo, siinä on päivän saalis. Katsotaan. Joo, siinä on 7 kiloa appia 3 tunnissa tosta yhdestä spotista. Hoho. Joo, ei ole hetkeen taas ollut tämmöistä syöntiä. Ei mitään, tervetuloa uudelle videolle. No niin, pientä säätöä oli noiden mikkien kanssa. Sain taas pelittää. Joo, tosiaan. Se vähän hyytyi toi syönti tässä, mutta ollaan tässä nyt. Jos siinä tulisi taas yksi syöntipiikki, niin juodaan kahveet tässä rauhassa. Ja siinä oli kyllä aikamoista pölliä. Muutama isomma mä sain siitä. Rupes vähän tihkuttaa vettäkin. Vettäkin taas uudestaan. Se oli semmonen yksi pieni pesä tossa saaren edessä, niin sieltä tuli ne isoimmat. En mä sitä tuolla livellä nähnyt ollenkaan. Sieltä rupes napsuu vaan. Se on jännä, että tuossa välillä tulee toi täky tohon ja välillä ei. Se häipyy tosta ja on siellä nytkin sitä isompaa kalaa. Näkyy tossa täkyparven alla. Oli kyllä aika raju syöntipiikki. Ei oo taas hetkeen ollut tommosta. Sieltä tuli. Nyt on hyvä. On. Rupesko siitä taas naukuu? Sieltä. Ai, pääsi irti. Ei, mikä siellä?
Vietiin koko jikipu. No, laitetaan uutta matoa koukkuun. Taisi olla vähän pienempiä noin, mitkä veteli. Katsotaan tässä kohtaa, että paljon kalaa tuli tossa. Niin tässä nyt enää kauheita sen... No niin, on siellä saman tien. Tääkin on ihan hyvä. Raskaan tuntuna. On. Mä veikkaan, että joku 4-5 kiloa tullut. Siellä on heti kiinni, kun nyt on hyvä. On kyllä melkoinen päivä ollut. Ei ole taas hetkeen ollut tämmöistä syöntiä. On. Just tippu. On 30 taas. Tuossa suunnassa niitä tuntuu olevan. Toi on vähän kulunut toi jiki. Tää on tää 8-senttinen ollut parempi. Mä rupeen olemaan syötyjä nää kaikki. Joo, eli tää savakejiki, mitä mä oon mainostanut ennenkin. Niin kyllä tää tän kesän ykköstykki on. Rupee ole. Joo, kyllä tää tän kesän ykköstykki rupee olemaan ahvenella. Ja nää on kohtuu halpoja. Tuliko siinä? Siellä kävi. No nyt. Ai pääsi karkuun. Seuraava vielä.
Niin, nää on halpoja tosiaan tuleeko siinä 5 paketissa ja maksaa se 4-5 euroa. Niin ei tarvi maksaa itteensä kipeäksi. Mulla on tätä 10-senttistä, no niin siellä on. 10-senttistä ja 8-senttistä. Tää vähän pienempi vai? On tääkin ihan hyvä. Filekala. Ai. Siinä oli pikkusen hiljaisempi tauko ja nyt taas tuntuu, että rupeaa syömään. Hyvä syöntipiikki. Silloin voi jo sanoa, että syö hyvin, kun joka heitolla melkein tulee. Siellä kävi. Lähti toi lapa tuolta päästä. Katsotaanko syökö tälläkin. Yleensä se silloin kun on hyvä syönti, niin se syö tähänkin. Vaikka lyhenee toi jiki. Sieltä. Vähän pienempi. Heitetään päästään noin pienet vapaaksi ja ottaa isoimmat sitten ruokakalaksi. Ei siinä niin isoja, että pitää vapauttaa. Sieltä heti. Nyt tuntuu hyvältä. Nyt tuntuu hyvältä. On. Möykkyä tulee. Tätä kokoa on tullut aika paljon.
Sieltä. Oho. Oi. Oi. Nyt on hyvä 400. On imassu aika hyvin luukkuunsa. Ja sieltä narrattiin. No aika kaukana tuo. Nyt. On. Ja sieltä narrattiin. Täryttää. Noin. Pitää varmaan ostaa se Mikado haavi. Ei kun toi sumppu. Unohtu ottaa toinen haavi nyt mukaan. Jos sattuu tulee joku kilon kala, niin siellä taas oli. Jas, ei hyvänä aika. Se on vähän huono, kun toi Minkota siirtelee tätä, niin pitää tätä kameraa tässä siirrellä. Ja sieltä tulee. Ai pääsi irti. Ja uudestaan. Ei hyvänen aika. Mulla loppu tosta litiumista tai livenakku, niin no eipä sitä paljon tässä tarvinnut. Meillä on 30 tossa.
Mä ostin sen alun perin tuohon pilkkihommaan. Nyt tullut käytettyä sitä täällä veneessäkin. Niin ei se oikein. Mäkin oon täällä jo yli 8 tuntia ollut. Niin ei riitä. Pitää varmaan ostaa se joku 75 tai 65. Riittäis ei tarvis viikonlopun reissussa ladata akkuja. Toi kyllä meillä on tuohon keulamoottorille toi 100 ampeerinen, niin se kyllä riittää kolme reissua. Tämähän ei paljon viettää ankkurissa oleminen, mutta sitten jos uistelee tai siirtyy paljon tuolla pelkällä sähköllä, sitten se vie. Ei ole oikein välläristä ei ole tullut, että ne on kaikki tullut tuossa pohjalinja jikauksella nämä paremmat varsinkin. Ai. Ja sieltä otti. On kyllä hyvä ollut tänään keskikoko. Tää oli vähän pieni. Tää on parempi mitä on tottunut täällä Pyhäjärvellä. Siellä kävi. Tossa on nyt tossa puolessa väliin. Sellainen pesäke, että ei ole paljon tullut tästä veneen läheltä. No, ei ole paljon liikkunut siitä, mistä se ottaa kiinni tuo, missä ne pesäkkeet on ollut, niin ne ei paljon siitä heitä. Ja sieltä tulee. Ja sieltä tulee. Rupesiko se nyt vähän pienenee? No on tää ihan hyvä kokosta. Hyvän kokosta möykkyä. Se on sitä ruokakalaa. Ja sieltä otti. Saa aikamoista tykitystä. Joo, tosiaan meillä
Nyt parin viikon päästä on semmonen reissu tonne Itä-Suomeen, niin vähän kartoitetaan noita HK Open järviä. Katsotaan, tehdäänkö me liveä sieltä vai video. Mä luulen, että siellä ei ole paljon kuuluvuuksia. Varmaan tulee sitten video siitä. Eli haukihomma on tiedossa. Tuo on vähän mukavempi, kun laski toi lämpötila vähän, niin mukavempi olla kalassa. Ei ole niin tukala. Joo, ei sitä heti kotiin viitti lähteä tämmöisenä päivänä, kun syö näin hyvin. Tää on kumminkin aika harvassa. Ja sieltä Atti. Tuntuu taas ihan hyvältä kalalta. Joo. Pidetään pieni breikki tässä. Joo, kyllähän tässä nyt meni näitä jikejä siis. Kuuluu, että se on vähän kun näitä ottaa näitä ikipäitä täältä jikeistä pois, niin ne sitten löystyy noi päät tosta. Se pitäisi aina toi yksi kuulo pitää tuossa yhdessä. No niin, jatketaan vielä vähän aikaa. Katsotaan, olisiko siinä vielä syönnillä. Ei ole enää se joka heitto ja kala. No sieltä tulee. Nyt on ihan aika painavan tuntuinen kala. Sehän oli kuha. Tääkin on varmaan mittakuha, mutta mä en sitä ota. Joo, punnitaan Siinä on haavi on 1 kilo.
Katsotaan mitä toi ahvensetti painaa. Vähän päälle 7. Se on siinä 6 kiloa suurin piirtein.